kall budika hästar 2100 meter nummer 6 Valon Venetiers av Arto Laaksonen, Okotta Vispaus, Juha Utala. Lähtöauto on liikkeelle, starttiin matkaa runsaan tässä 100 metriä. Lähtö hyväksytään kiirityksen laukkaavat 3 Karman Tuumas, 4 Turkos, 5 Tokkeri ja 6 Valon Veeni. Nyt laukalla 1 Suvi Ruusuli. Kärkipaikan hakee 2 Sävelen Sähinä, ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 10 Kriska on aivan sen tuntumassa. 7 Lento Valtteri lähtenyt myös hyvin liikkeelle on kolmantena. Hylätään 4 Turkos, Peter Lindroos syynä pitkä laukka, hylätty numero 4. Ja kärkipaikka vaihtuu, kun mennään aina takasuoralle kärkeen numero 10, Kriska 2, Sävelen Sähinä on sen takana. Sitten 7 Lento Valtteri ravaa kolmantena, harvassa jonossa mennään. Neljäntenä on 4 Turkos, 5. 5 Tokkeri avauspuolikassa ja 26,5 numerolla 10 Kriska. Sitten toista rataa, numero 5 Tokkeri rinnalla ravaa 8 Vispaus, sitä seuraa 9 Issakan Opeliksi ja tämän takana 3 Karmana Tuumas. Ollaan takakaarteessa runsaata 1300 metriä matkaa maaliin ja kärki menee jonossa. Kärjessä jatkaa 10 Kriska, takanaan 2 Sävelenne Sähinä. Kolmantena sisällä jatkaa 7 Lento Valtteri ja tämän takana neljäntenä sisärataa pitkin 4 Turkos. Sitten 10 metriä rakoa numero 5 Tokkeri, jonka rinnalla jatkaa 8 Vispaus. Kärki tulee jo etusuoraan. Ja johtohevonen 10 Kriska kellottaa 1000 metrin väliajaksi 29.5, 32,5 oli toinen puolikassa. Laukka numero 9 Issakan Opeliksi ja se laukkaa uudemman kerran, kun viimeinen kierros käynnistyy. Kolmas ulkona 1 Suvi Ruusuli, 4 sulkona on 3 Karman Tuumas. Numero 4 Turkos Pedra Lindroos, juoksu hylätty, pitkä laukka numero 4 hylätty. Ja ollaan tallikaarteissa 800 metriä matkaa maaliin, 10 Kriska jatkaa kärkipaikalla, kolmatta on lähtenyt etenemään 8 Vispaus kohti kärkeä, etenee kolmatta, mutta kärjessäkin vauhti on hyvää, jo hylätty numero 4 Turkos, ollaan takasuoralla ja kolmas puolikas mennään aikaan 31,5. Kärjessä 10 Kriska, sen rinnalla hylätty numero 4 Turkos, kolmatta yrittää 8 Vispaus, 400 metriä matkaa maaliin, 2 Sävelen Sähinä jatkaa johtavan kannoilla, 3 sisällä 7 Lento Valtteri. Toisessa ulkona on 1 Suvi Ruusuli, kun on 300 metriä matkaa maaliin ja kärjessä on 10 Kriska, on johtanut lähes koko matkan, 2 Sävelen Sähinä seuraa sitä, 7 Lento Valtteri on kolmas sisällä, kolmatta yrittää 8 Vispaus, sen sisäpuolella on hylätty 4 Turkos ja ulkoradalle myös 1 Suvi Ruusuli. 150 metriä matkaa maaliin ja 10 Kriska pitää johtopaikkaa, johtaa muutamalla metrillä, on selvähkössä ykkösasemassa, sitten 2 Sävelen Sähinä, ulkoa tulee 8 Vispaus, se kirii kakkoseksi ja 1 Suvi Ruusuli on myös hyvässä kirissä, se kirii neljänneksi. Kakkonen on 2 Sävelen Sähinä ja ykköseksi 10 Griskaa. Viimeiset 500 metriä 28.0. Lähdössä hylättiin 9 Issakan Obeliksi ja syynä oli liiat laukat. Nyt käynnistyy pidennetty verryttelytauko. Lähdön 3 esittelyyn aikaa 15 minuuttia. Defilering om 15 minuuttia. Kolmannen lähdön jälkeen on lyhyt noin 5 minuutin verryttelytauko.
Toisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 10, Griska. Etusuoralle saapuu esittäytymään lähdön 2 voittajaa. Numerolla 10 kilpailut 7-vuotias Ori Griska, joka ottaa uransa toisen voiton ajalla 29.6. Griskan kasvattajan Marja-Tiina Huttunen omistaa valmentaa ohjastaa Mika Juutila Hattulasta. Paljon onnea! Lähdön 2 tulojärjestys on 10 Griska, 8 Vispaus ja 2 Sävelen sähinä. Tiiu otta tvo ordinsvöldimål lop tvo. Vihjepalvelu toto.